Ja mä ihmettelen just, että kun tämä syyttäjäpuoli, niin kun se nyt on saanut tietää sosiaaliltakin varmaan, että ja sai niitä tupjukkia. Joo. Ja yrittänyt itsemurhaa. Plus, että on yrittänyt itsemurhaa. Niin, mutta minkä takia ei tämä syyttäjä sitten ottanut mitään kantaa, niin että se olisi jotenkin kääntynyt Arskan puolelle se homma. Ei, mutta... Ne laittoi nämä ympärykset, nämä peltit. Peltit. Tästä ne sisäkautta ne vaihtaa ne. Ne avataan ikkunat. Istuuko ne tuossa noin ikkunapenkillä sillä? Joo. No ilman muuta. Ilman muuta. Näin mennään ja tuolla pakko niitä on. Tuonne Silloin ne mennään teki tänne kaikki, takapuolelle. Kun meidän oli silloin jo peltit tehty, kun me ruumaan. muutettiin tähän. Niin. Mutta tuosta mä kattelin, kun ne tossakin talossa tekivät. Niin? Niin ikkuna ne aukaisi siitä käsin, ne tekee. Niillä on kaikki nämä ikkunat auki ja tuosta ne vaan menee tuonne Joo. ulkopuolelle. Istuuko ne tuossa päällä sillä? Ikkunalaudalla ne on. No niin. Joo. Pesää. Kun siinä oli Tällä vähän puolella. jälkiä siellä. Ei saa mitään peljätä. Joo. En mä pelkää toista miestä, se on ihan varma vieläkään, vaikka vanhakin on, niin mä en pelkää vieläkään. No sä et Arskaa oikeastaan sitten pelännyt ikinä. No mun ei tarvinnut pelätä, ei missään nimessä. Voi herra Jumala, onhan nyt tuossa. En mä voi verrata sitä, ei. Mitä? En mä voi verrata Arskaa mihinkään murhamiehen millään tavalla, ei. Minua naurattaakin semmoinen ja silloin heti sanon, että se on ihan lapsellista, että ruveta semmoista sanomaan. Ei se mene mun päähäni. Se on niin kiltti ja auttavainen mäkin, kun tarvittiin apua, niin kyllä se oli. Ja... Ei ikinä, se oli meidän mukana siellä kesämökillä ja kaikki. Siellä se sai tukea. Ei se ollut ikinä mitenkään aggressiivinen. Kauhia vapina se sillä oli. Joo. Aina. Niin, Ja saihan se sillä tukea. Kun se monta kertaa tuli, kun se tapas multa aina käydä, niin lippaamassa 100 ja joskus 2 ja sillä niin se kyllä se tuommoista tutinaa oli siinä tuossa ovella, kun se tuli. Ei missään nimessä, mähän sanoin heti, että tuossa kunnossa oleva mies, se ei millään naista nosta, vaikka olisi kuin pieni nainen, niin nosta tuosta ikkunasta ulos. Mä sanoin heti sitä. Se jo lähtee No Arskalla siinä jo katkolle, mutta kun Siinä olisi ollut se, että seuraava vaihe, jolla mä olisin antanut 100, että se saa jotain kaljaa otettu siihen. Niin seuraava vaihe olisi ollut tupjukki sitten. Ja kun hän on semmoinen kova aina selittämään, että mitä kaikkia tehdään ja touhutaan, niin hän lähti töihin kovasti. velipoika oli Suomesta käymässä ja oli No sitten kato, meitä siellä. siinä oli semmoinen tapaus, että me lyötiin katto, lastulevy lyötiin sisäkatto, niin saatiin se valmiiksi, niin Leena harjaili ja imuroitti siinä ja sanoi, Ruveta syömään. niin ja syötiin siinä ja sitten sanoi, että eikö levitetä kuitenkin ne vanhat matot niin Pöydän alle, kun saunasta. tuohon pöydän alle ja muuta, että on kivampi istua, kun katsotaan TVtä ja muuta, kun se oli semmoisessa väliaikaisessa kunnossa. Me mentiin Arskan kanssa sitten ulos, niin kopistaan ne matot ennen. No se oli liian kova ponnistus hänellä, että sitten kun tultiin sisälle, niin sitten se sai ihan Se seisomista. nousi yhtäkkiä ylös ja sitten se lähti pyörimään. Niin se nousi ja veljen nousi päälle, ylös. velikatu alle tuolin kanssa ja Arska päälle. Ja, Ihan suorilta ihan, suunta se lähti. niille tulee se tupjukissa. No se jotenkin kylällä onneksi meni, ettei lyönyt naamasta. Liekehän sai mustelmia Siltä meni kuuluu. No niitä. On kuullut ja nähnyt, niin se on aina kusessa ja paskassa ollut tuossa piallakin nähnyt. Ja eikä yksi Arin kanssa kuin muidenkin kanssa. Mä sanoinkin kerran, kun se tuli vastaan, niin mulle sanomaan hei Leena, kun mä tuolin kanssa menin. Mä sanoin, että säkin kuljet nuori ihminen täällä vaatteet paskassa. Että se oli ainakin niin kauhea huutamaan ja kiljumaan, kun se humalassa oli, kun se on se joskus siihen aikaan, kun mä ryppäsin vielä, niin ollut meilläkin. Niin sitä sai aina olla sanomassa, että on vähän hiljaa. Joo, että tuli semmoinen olo, että on vähän aika hiljaa. On nyt vähän aika hiljaa, että saadaan juteltua. Ja se on semmoista turhaa huutoa. Kuunteliko se sitä? No kyllä se. Välillä kuuli. Välillä, mutta toisinaan ei. Ja niin kuin sitä äitiä, sitä ai mulla oli äiti mulle. Niin se Anna-Liisa sanoi, että kun hän oli siellä käymässä, niin Hän oli välillä vanhoja Se pieniä rupesi kiljumaan, tästä että minunkin veliä, vaan niin sitten ainakin saa hänen täytyy saada äiti tänne, että rupesi Arskalle sanomaan, että hae mun äiti tänne. Joo. Arska, että Tarja kultarakas, eikö sä usko, että mä en voi hakea, kun sun äiti on kuollut. Niin, että Ei se mennyt sen järkeä ollut meno ollenkaan. Se sanoi Anna-Liisa, että ei se meinannut sitä No rauhoittuiko se sitten? Oli se sitten lopulta. Lopulta niin.
Vari oli oikein selostanut ja hyvänä pitänyt ja kaikkea, että uskon nyt, että hän ei voi hankkia sitä. Mä haluan äitin kanssa huutanut ja ne on ollut jo monta vuotta kuolleena. Ja muuttaa niin osoitteensa tykö ja Ottavat kaikki. puhelimen ja laillisen puhelimen ja nimiä. Ja siivoavat. Joo. Uskokohan ne itse siihen? Kyllä se oli välillä selvipäin joskus. Ne Ai, siivos oli, ne välillä selvipäin. Oli Siivoissa ne kävivät joskus välillä pyykkituvassa selvinpäin, ja juu. kävivät pyykkituvassa ja laittoivat huushollin kuntoon ja pesivät kaikki Joo, ei lattiat. ne koko aika juonut jatkuvasti sillä, että kyllä välillä selvinpäin oli. Aina silloin tällöin. Ja niillä oli just suunnitelma, että nyt ruvetaan olemaan selvinpäin. Oli tullut Torkista. Se oli tietysti semmoinen, että vähän niin kuin varojen mukaan, niin piti olla selvinpäinkin, että jos Ja oli tarpeeksi hirveästi paljon tehnyt puhuttu, velkaa että jo pitää ja- isä katsomaan sinne Ellevorssa. mitä mä tunsin Arskaa, niin silloin oli semmoinen luonne, että niin velka pitää maksaa. Joo. Että se ei, Ei hän jättänyt koskaan. Ei Se se- lainasi meiltä ja sitten se ei vajasi se ole Erkiltä koittanut ja koskaan, ja Mairilta se ja on aina tota- satasen ja kyllä se heti se on aina velkaa multa maksaa. paljon, niin kauan melkein saa sannokkoin tunnettu ja Joo. kyllä se aina velka soiti. Se kun se satasen haki, niin se kyllä varmaan sanoi, että hän tulee keskiviikko tuomaan, kun se sai keskiviikkorahaa enää. Niin silloin Kuin kylmä Sosiaalista. kaveri Arska sun mielestä oli? ei mun mielestäni siinä ollut mitään kylmettä. Ei. Ei minkäännäköistä. Ei se ollut paljon, mutta toi verran, että sen sanotaan tuommoinen 10 sentti, että se ulkopäin hyvin huomasi. Että se hyvin huomasi, kun mulla on Hussen auto tuossa Karuvarjossa, niin mä pysähdyn tuohon parkkipaikan kohdalle. Niin mä siitä katoin niin sinne joo. päin, niin se oli auki. Niin kun mä seurasin, kato koko ajan sitä. En mä nyt semmoista uskonut, enkä usko vieläkään, että Arska on sitä tehnyt, niin mä ajattelin, että se on kohta kotona ja niin poispäin. Siis se on